Miten me ollaan voitettu tää joskus oikeesti? En mä tiedä, ja kun meillä ei oo kuitenkaan hirveen kaukana ollut se vituhun Cosmic Horrorin voittaminen. Mä en vittu ymmärrä. Oho. Sanoinko sä just oho, kun tässä oli riminat? High stakes. Korkeat pillut. Nyt tää muuttuu normaaliksi pilluksi. Aha, kakkaa pyllys. Ok. Ai nyt se tulee jo. Mä kuolen! 17. Oliks tää meidän eka lakko? Vai toka lakko? Eka lakko. Aika paljon saatiin sille. Tääpä juuri. Ei holdia. Mikä te äänessä olet? Tää ääni oli vitu old. Häiritsi mua ihan vitusti. Mikä? Toi kekoon ääni. Meillä on ihan vitu vähän. Perses vittu. Aika paljon tarvi kriittinä. Ok. Siinä. Ei saatu edes 16. Edes 16. En tiedä. Eikö sitä paittaisi kohta?
kuuli kuolemaan. Aika huono se tilanne täällä. Mä unohdin, että mulla oli holdissa semmonen paskapala. Mulla ei mitään linas. Lähetän Sguetze. No vittu se on samoin. Ah, tämmönen perse vittu. Ei oo tietoa seuraavista paloista. Mulla on maailman syvin kuilu tää. Ok. Tässä pelissä. Ei. Squeeze. Kuka muka laittoi ton tohon ton palaa? Ah. Anna squeeze. Niin. Aha, se toi tuolla. Hyvä lahko. Sillä ei oo vittu mitään paloi. Vaan spämmää vittu kovaa paloa. Okay. Missä välissä laitoit ton punaisen palan taas tuolla? Voi vittu! Mitä tapahtuu? Mitä hyvää vittu? Mä näin silleen hitaasti vähitellen, se vaan tulee täyden päin. Mä oon tehnyt siinä vaiheessa liian myöhäistä, älä siirtää sitä ihan parempaa paikkaa. Ei, nopeasti yksi rivi! Pillu vittu! Ei! Ei! Laittakaa, laittakaa! Jes, me saatiin sen! Aika pillu! Onks mun munattu kuusta perseeseen? Mitä vittua? En kuule teille. Taikapillu iskee jälleen. Lattia taikapillun palo. Vittua tää tapahtuu. Tää on se joku sadun nimi. Mä en tiedä mitä tää tapahtuu. Mä en saa henkeä. Vittu, onks sä ruusu ok? Vittua tapahtuu. Astmaattinen joulupuki, sisko. Asmaten joulupukin sisku. Ei vittu, miks mä laitoin sen tohon? Ah. Mä oon ihan vitu kusessa nyt. Pillu. Pitkät perseet. Ei vittu, miksi sä käännyit uudelleen? Molo. Jos mieli pitkään. Squeeze. Ei, se squeezas just sinne, minne mä en olis halunnut se squeezaa. Vittu. Laitais pelis. Ei, tuli toi no hold anyway. Ah, no pillu. Jep. Ah, toi kusee mun perseeseen aika paljon. Jep, mä just, no mä saatiin se. Kaikilla on ihan vitu pitkät täällä. Hais shitti kuusi perheessä. Oh. Tota... we have a problem! Vittu tota... mä kustan,
Mä en sanoa, että odotta sinne. Aaka, mä en sitten odotta sinne. Ei se mene sinne enää. Me voidaan tehdä, että tää on ihan vitu turhaa tehdä mitään tässä. Jep, tää vaan huomataan meille. Saadaan itsellemme näit vitu rivei. Jep. Kasataan tähän ruusulle vaikka tämmönen. Eiii! Tapetaanko ruusua? Tapetaanko ruusua tähän? Vaan kärsitään tästä itusti. Kyllä me saatiin aika paljon. Toris. Mitä vittua? Ah, se lähti vittu. Jääkkinen Toris yhtään. Mistä vittu? Mitä vittua tää tapahtuu? Mitä saatana? Mä oon vitu outo tää peli. Vaikka tapahtuu jotenkin klitoris. Mitä? Mä tiedän, Kekko sanoi jotain. Sä oot klitoris. Niin, sitä mä sanoin. Mitä tästä? Vittua! Haisteekin tuli. No, haisteek. Vittu toi teki mulle vittu 10 riviä. Lottoa. Tää? Mitä tapahtuu? Jäärinpäin. Tos tuli venäläinen. Jäärinpäin. Mitä naurattaa, kun mä kuolen sit? Et sä lähelläkään kanssa. Jäärin. Ei tässä pelissä. Jäärin päin. Vittu teidän kanssa. Oikein päin. Hei, tappale Tetris. Kakkaa. Ei, se voi tyssiä. Väärinpäin. Pylsää. Väärinpäin. Oi, me saatiin persettä. Just kun oli batterit loppu shamaani otsalampusta. Mikä vittu shamaanilla on? Mistä sä puhut? Vittu tää tapaa. Ai vittu kola vittu. Ja mä oisin voinut laittaa. Oikein se kuilu. No ainakin tällä kertaa me saadaan riveä. Hei, tää on vittu Aquarius. Mä luulen, me ollaan vieläkin Capricornus. Ei me oltukaan. Ei vittu, mun pitkä. Meni kukuusi perheeseen. Mä en pääse enää sinne puolelle, me saatiin 15. Me saat kun 15. Oon se kuolee. Oon kuolee. Varmaan voitit Aquarius. Jep. Järinpäin. Vitu järinpäin. Oon mä kuusin ihan vitu. Ei kun ei toikaan minä. Mitä vittu? Aa, kakaa. Aha. Nytkö sä alkoi tuolta? Tää vittu Leoni, vittu persä.
Tää on tää nyt ihan vitusti pitkään, ja sit kun tulee joku haisteeksi, tää ei vituskaan anna yhtäkään. Tonne mun kolouja työn tänne taipamaan, tonne saa pitkään. Ok. Missä se on, se kolo? Ok. Se kesti pitkään. Nopee! Hei, me on puhuttu yks. Ei, mä en saa. Se ei pompittanut heti meidän vittuun. Mitä? Se ei pompittanut heti meidän vittuun. Nyt se pommitti. Alkaa kestää vitun pitkää tää vitun high stakes. Eikö tää high field? Silleen niinku vähän liian pitkää. Ai jahas. Väärinpäin. Oliko tää joku loru? Vai vittu! Nyt se teki ton paskan kompon. Vittu hyvä muna. Mä en tiedä, puhuuko se tässä veissä vai? Okei, mitä sanoa. Vittu vaikea olla kuuntelemaan. Vittu väärinpäin. Ja ei vittu perse! Kaks väärinpäin. Tää vaan niinku kusetaan vaan perseeseen. Tää haisteeks ja haidfien tappaa vitu liian kova. Haha, haisteeks. Ja haidfien kaapon päälle se. Niinku, jos se tekee kaksi kertaa tonne, ei voi vaan selviä, vittu saadaan. Tää on vaan niinku aranki, et kuseks perseessä vai? Ah, no hold, ahaa. Tää kestää ihan vitu pitkään tää noo. Whitefield. Tää on vitu kusetus toi Leo. Jep. Toi Leo on vitu vahvempi kuin Tetramidio. Ooo, sai tuplässä. Mennäks golfaa? Mennään.